Auttaa. Äiti auttaa. Auttaa viitataan siten, että kädet on suorina, kämmenet ylöspäin ja sormet vähän päällekkäin. Ja sitten nostetaan tätä hieman ylöspäin näitä käsiä yhtä aikaa. Tätä viittomaa voi käyttää puheen mukana aina silloin, kun muutenkin sanoisit apu tai auttaa. Esimerkiksi tarvitsetko apua tai saisinko auttaa. Jos lapsesi selkeästi hapuilee käsillään yrittäen viittoa jotakin, pyri tunnistamaan, mitä hän pyrkii sanomaan ja reagoi siihen. Lapsesi itsetunto ja rohkeus viittoa kasvaa, kun hän saa sinulta sen positiivisen vastaanoton. Toivottavasti pidit videosta. Jätä tähän kommentin, jos on jotakin kysyttävää tai jos haluat jättää tsemppiviestiä muille. Käsipuheesta saa tykätä ja meitä saa seurata, niin saat aina tiedon uusista videoista. Ja tätä videota saa ehdottomasti jakaa eteenpäin. Kiitos kun katsoit ja oikein mukavia viittomahetkiä.